Tänä aamuna heräsin Suomussalme kupeelta noin 7 kilometriä keskustasta. Ja tässä on tämän aamu uintipaikka. Tässä olikin kyllä niin voimakas virtaus, että meinasin joutua ihan virran viemäksi. Suomussalmella on Alvar Aallon suunnittelema talvisodan muistomerkki. Aalto ei ole kovinkaan paljon muistomerkkejä suunnitellut. Taitaa olla 2 muuta, jotka on Seinäjoella, mutta tuskin näin merkittäviä kuin tämä teos. Matkalla kohti soivaa metsää. Täälläkin hienot kankaat ja polkuja menee sinne tänne. Nyt taidan taluttaa. Minusta tulee ihan Suomussalmi-fani. Täällä on niin hienoja paikkoja.